nää. Mä menen vanhasta uuteen, vaik vanhasta jäljet jää. Viro mä oon tääl, itteni kannan ja annan kaikki niin, et tänne jää. En epäröi enää. Mä menen vanhasta uuteen, vaik vanhasta jäljet jää. Aamu 16 takapenki sankari. Kyllästynyt kun ajat on liian ankari. Taas mä annan luvan pimeydelle viedä. Muistot mua piinaa. Kun vauhti ollut enemmän kuin liikaa. Kela jos ois menettänyt kaiken viivaan. Ei intohimo ilman kipuu. En anna enää tilaisuuden lipuu. Kaiken tän mä kasasin. Ja mä löysin tieni takasin. Kato mä oon tääl, kävin lähellä.